Ihan löytyy maasta vaan. Joo, vedenrannasta löytyy. Se on semmosen kive... Hello guys! Kiven näköistä moromika. Jaa, teillä onkin täällä armorikki. Joo, joo, mä tehtiin armoreita ja... Mä oon tehnyt tota... upgradeon tota meidän crafting benchia tässä. Aa, täällä on aidakki. Se on varmaan rampa tekemään sitten, mä en sitä muista tehneeni. Joo, mä just tässäkin vähän tein semmoista. Niin, mä Miika eksyin tuonne... Niin, Black Forestiin. Joo. Ja sitten mä tapoin yhden trollin. Trollin? Joo, se oli aika tankki homo se. Okei, okay, mun pitää nyt varmaan... Mä itsekin pitää piestelätä elukoita vähän. Kaikin. Mun pitää mennä hakemaan lisää flinttiä, mä menen tuonne rantaan nyt. Älä eksy Black Forestiin, vittu mä sitä trollia sai kaitata kauan saatana poville. Joo, Black Forest ei oo kiva paikka, kun siellä tulee dwarfeja miljoona samaan tien sun niska. En mä suunnitellutkaan hirveästi. Sitten kun me kaikilla on leather-panssarit ja vähän upgradeat tätä kamaa, niin me tapetaan se bossi. Joo, mun pitää jonkun aikaa grindaa ite, et mä pääsen. Joo. Samoille levelille. Oh, blueberries. Blueberries? Mä menin johonkaan tänne toiselle rannalle, täällä on... Ai mä menin Black Forestiin. No, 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 no. Black Forestissa on vissiin blueberries. Joo, Black Forestiin voi oikeastaan mennä sitten, kun on pruuvannu itteensä sitä ekaa bossia vasta. Joo, en mä halunnut mennä tän. Mitäs lukee tässä kivessä? Se on tseke. Siellä on tuokana. En mä jaksa lukee. Liian pitkä teksti. Mä katson Valheim Lore TLDR joskus. Täällä on tämmönen linna. Joku, mikä vittu. Miika, sä voit vaan kattoo niinku niin Norse Mythology in TLDR. Wait, täällä on joku tämmönen luuranko, jolla on miekka. Vansuttaaks tää mut? Joo, se Rampe kuoli kyllä semmoselle, että... Joo, Rampe kuoli luurangolle matkoilla, ettei kansi kauhean äkää se ottaa itteä niiltä. Mä tiedän vansuttaisko se Rampea, mut kyllä se damakee vissiin takia. Ei se vansutannu, kun se... Siellä oli kaksi luurankoa, toinen kaittas Rampea Bovilla ja se miekkaluuranko hakkas sitä, niin se vähän otti kovempaakin miestä. No, mä pieksin tämän. Deerhide Cape mä sain tuolta. Onks sä nyt pelätään Black Forestissa varmaan nää luurangat vai ei? Joo. Täällä on tämmönen ihme kivirakennelma. Onks täällä jotain hieno? Joo, Rampekin löysi semmosen siitä. No se on varmaan sama kuin se voi olla tämäkin. Jotain on hirveen kaukana. Vitu näitä rappusia on vammanen mennä ylöspäin. Wait, täällä on toinen tämmönen luuranko. Boareja kun löytäis. Siellä boareja. Oh, niin paljon boareja. Joo, mä alan tulen takas täältä. Mä sain jo vitusti leather scrappi. Joo, mäkin sain ihan vitusin näitä saatana letereitä, kun mä kävin kans mehällä. Mullakin on kaikki mitä mä tarviin. Mä lähden nyt takas. Saa tehtyä poviin, niin pääsee mettästään niitä dieri. No kun ei siinäkään menetä mitään sinne, jos se kuolee, kun sä vaan voit mennä hakemaan sinne kuin gravestone. Joo, joku yksi tarskeletoni antoi mulle Miika turpaa tuossa hetki sitten. Niin mitä siis sä vaan käy hakemaan sun kamatetet sit? Joo. Sulla tulee sunne hautakivi ja sieltä saa kamat haettua. Okei. Okay. Eikä oo tunnettu mitään time limitetä kauan, kun se on sinne, että joillekin on mennyt 100 päivää in game ja se on ollut vieläkin siellä. Joo, mä oon nyt tässä, mä tuun nukku. Mä oon tulos vieläkin. Mä oon aika kaukana vielä. Kyllä mä tässä vähän craftailen sillä aika. Nyt mä voin tehdä crudeen boviin. Pitäis improva tota sprinttiä kyllä enemmän. Wood arrow. Mä tarvin puuta vaan vituusti, okei. Okay. Ei mitään vittua, tää on vieläkin too hard, vaikka mulla on flint axe. What the fuck? Se tarvii varmaan leveliä vaan enemmän tai jotain. Kuivu. Jumalan koivu. Niin siis onko eli sulla tää sama mikä mulla tää armor ja sit se kypärä vaan? Mulla on tää deer armor. Elikkä se mikä rampeelta mulla. Missä yttyrä se mulle on? Okei. Onko Eetu täällä? Mä tuun sinne. Mä oon tässä aika lähellä nyt. Ahaa, mä kaadoin goblinin päällä vittu puun. Tää on pikselimössöä suurin osa. Tää on tosi kiva näköinen. Niin, tää on aika kiva, tää on aika kiva tyyli tämmönen vähän comfy. Oi joo, että osas näistä tekstuureista on tollanen niinku aika mössömäinen. Joo, mut siis se on... Näkyy, näkyy... Tai siis toi on aika vitun mössöä tää tekstuuri, ei niinku kieltämättä. Mut valaistus tekee tosi paljon shadeaaminen. Jep, tää on jännä, että voi näyttää niin hyvälle ja niin paskalle samoin. Jep. Tää on high effort, low effort tämmönen. Jep. Oh, yes. Good morning ja sängyllä seiso. Good morning, Hilde ja hö. Nukuttiin se vittu ovi auki. Joo. Herra jumala.
Joku näkki olisi voinut tulla ja purra munan pää irti. Niin. No niin tota... Ei tulla jo siinä vaara. Toisaalta en kyllä tuosta Hildestä tietää, sillä saattaa olla isompi kuin teillä kummankin yhteensä. Voi saattaa olla isompi kuin näillä molemmilla yhteensä pituutta. Siis musta vähän tuntuu, että Rampe ja Miikaa hahmot tuottaa vaan estrogeenia, kun ne on Hilden lähellä. No mä luulen. Mä tarvin 1-7 Deerhidea. No ei se oo kun me täällä. Miten tää bovi toimii? Se niinku... No sä päännät sen pohjaa, se charge sitä tekee sit se. Okei. Kuinka pitkälle tää ampuu? Se on aika vitu epätarkkaan, kun siellä on aika lähelle mennä. Everyone loves Ivar the homosexual. Mä oon kovin maankääntäjä. No siitä ei kyllä oo niinku minkäänlaista. Kuka ei voi pistää vastaan. Ei kyllä voi. Mä löysin yhden dierin täältä, jos mä saisin siihen niinkö jymäytettyä. Mä tapoin nyt 2. Vittu, se antoi vaan yhden nahan tämä. Nais, mä sain yhden. Mulla on 3, elikkä sä tarvit vielä 3 niinkö. Kyllä. Greilin menee helvettiin. Mulla on 3 sulle. Aha, okei, okay, no okay, palataan kotiin. That's it. Mä tuun takas. Onko kaikilla povit? Juu. Joo, mutta tarvitsee tehdä lisää arveita. Joo, tehkää nuolia kunnolla. Mä tein niitä vittu flame-arveita sä bossia varten. Ei tiedä minkälainen vitu hintti-bossi siitä tulee. Kun se bossi tulee, niin mä otan tuosta paidan pois päältä tai kuokan käteen. Näin. Se on huono idea ottaa paidan. Näin mä lähden juokseen sitä bossia vai täältä mä tulen. Okei, tota nyt mä teen... heittäkää meikäläiselle niin sitä... Joo, mä tulen sinne päin. Mä teen leterpäntsi tuosta. Tulee aina yli, kun mulla ei staminaa. Tuossa sun tuniikit. Tehkää kaikki mahdolliset upgradeit, mihin mitä te nyt pystytte. Joo. Mä oon tehny jo. Nukutaan ennen kuin... No, sitten. Ei mutta auta, mikä onko nyt työaika. No ihan se vitu sama. Ei sillä oo mitään väli. Häp! Hyvä yö, tää Ivarikki. Nukkumaan nyt. Tuossa sataa vieläkin, bro. Let us go into battle. No kun mä voisin syyä, niin mä saan HP:tä. Meinämöinen vaan vittu menee. No syö, kaisii. No kun siis mun pitäis kukkaa ruokaa, mulla on 33 HP, niin mä saan sitä hiilattua mutta takas. No siis syö. No niin, mutta kyllä mä saan marjolla, sitä muuten kukkaa ruoka. No oota hetki. No tarvitsis ruokaa. No ootetaan pikku hetki. Siinä sitä tullaa. No niin, nyt vittu mennään. I'm ready. Nyt let's go. Ei varmaan tähän, vaan mennä sinne kauemmas. Follow me. Joo. Okei, no niin. Mitä siellä käsiinä? Mitä tää pitäis tää offeraa siis jotain? Mitä tässä pitää tehdä? Joo, mulla löytyy se offering, oottakaa pikku hetkiä. Mitä sinä pitää offeraa sille? Tää tarvii 2 deer trofia. Mäpä katoa mitä tässä lukee. Oh. Hunt his skin. Joo, eli tossa on deer. Okay, no niin. Eyes up. Oh my god, what the fuck? What is going on here? Holy fucking shit, vittu mikä particle effect. Rampen kone kuulee. Kun tärisee saatana, mä en näe mitään. Herra jumala, mikä ampukaa sitä saatana! Mä ammun jos mä yltäsin, mut kun se menee noin saatana kauas. Eiktyr, se ottaa aika paljon damagee. Mä syntään se palaavaa koko ajan, mulla on nää vittu fire arrowit tässä. Vittuunko juokset? Elä tänne juokse! Tässä on legit hyvä musa muutenkin, mä tarvitaan tätä mitään. Matana, mulla loppuu stamina kesken. Tärkeänä stamina. Koho, kyllä tää kuolee. Ennen pitkä. Joo, kuolee tää. No se vittu toihan on helpompi kuin se trolli, minkä Rampe kaittas. Ei tää tee mitään damagea vaan. Tää vois yksin olla vitun vaikea ehkä, mutta... No siis totenkin muuhun 20 damagea yhdellä lyhdellä. Me ollaan myös ehkä vähän liian strongeja tähän. Voi olla, tää on tarkoitettu... Sähän tuntuu, että me ollaan vaan grindattu menevään tässä. Tää on varmaan tarkoitettu silleen, että joku menee eka tähän. Ui, mikä tää on ja niinku... Vittu, mä meen pätkii sitä meleellä. Mä meen smelkaan, mä meen smelkaan. Pirsee se! Puu kaatuu se päällä! Pienellä kamaa perkelee. Vanha jumala, kuoleeks... Ahaa, sinne meni. Nyt syökää se. Teabag. Mä sain... Sain teksti jotain? Trophy, siinä luki, mutta... Mä sain trophy ainakin teki. Mä sain trophy. Mä sain hardantlereita. Ai, sulla on trophy. Mulla on Eiktyr trophy. Oota, tiedätkö mitä me nyt tehdään? No.
Oh my god, ei! Toinen! Again? No siis... Grindataan nyt vähän. No mi vedo joo. No joo, ei tässä oo kyllä oikeestaan mitään vitu downsidea, että niinku... Mä syön marjoja. Sinne se spawnaa, sinne. Ah, se on siellä. Au, tuotakin kyllä damagea. 8 damagea, no vittu yhyy. Mä olin niin lähellä tuo sattu jonkun verran. Vittu se menee nopeaa alas se heltti. Mä menen vähän sitä nyrkeillä. Vittu 10 damagea, puhuu. One shot. One shot, nyrkeillä. Mitä spieri tekee siihen? Vittu tää sulattaa tätä tää spieri. Vittu. No sehän on vittu kuollu jo käytännössä. Vittu spieri vaan sulatti tän saatana. Mitä vittu? Se ei sehän mitään vittu damagea. Oi. Taas tiipäkkää. Hard Andre. Saiks kuka sen trofeen sen? Mä saan taaskaan vittu mitään. Saiks sä minkä sen trofi? Joo, itse sain. Tiputatko sä toisen mulle? Mitään, oota joo. Mä voin tiputtaa, no mä tein voisi tiputtaa useampaa niinku, tai siis mä voin tiputtaa vaan nää kaks. Aha, no kai niin, sen. Niin, et voi tiputtaa usaa osaa, niin sä ois pakko. Eikä sitä voi jollain napilla, mut mä en oo sitä vielä löytänyt. Okei. Tappakoon vielä kolmaskin, että Eetukissa. Ei vielä oo antlereita mukaan. Hei oota, täällä on... Siinä luki joku offer to jotain, sacrificial stones. Joo, lähetään sacrificial stoneille, elikkä tänne näin. Täällä on asiaa, täällä ottakaa, täällä on huuginilla asiaa. Se vaan käski mennä sacrificial stones. Mennäänpä sinne, missä, mihin me mennään? Niin sinne keskelle, joo. Tai sinne. Ai niinku siellä oli ne vito patsat. Mistä me aloitettiin. Juu. Tuolla juoksee perua, wow, joo, siellä. Okei, mitä tapahtuu? Show me. Behold. What happened? Your ability to run on Sampas is improved. Sump stamina osake -60%, run stamina osake -60%. Siinä saa buffeja, jumalauta. Mä aktivoin sen kai. Forsaken sacrifice. Hoi, mikä sinä, taas tää lintu on tää. Hugin. You have been granted the power of Aether. Use it in times of need. The Elder awaits. Dark Black Forestissa. Your next target will see the Black Forest. Go there, explore the lands and uncover their lost treasure and resources. Mitä se lukee tässä? Mutta siis hei... Antlers are branches of iron. They crack the rocks and bring down mountains. Siis jopa... Eikö nyt on tää vittu tää äijä? Siis tää on ikään kuin tommonen active ability toi Aether. Vissiin. Joo. No aika shit. Tää ability. Mistä hän käyttää sen? Mä vihaa active abilityjä, miksei se on passive? Mistä se käyttää sen? Mika, I feel you. Niinku mitä vittua, meikään käytä yhtään mitään. Settings, controls, testa. Forsaken power, F. F. Huuuuh! Raise the sun. 20 minuutin cooldown, no, joo. No voi vittu, tuo pitää se vaan... Niin stamina, no... Tää on aika paska kyllä TPH. No en mä tiiä. Juosta ihan vitun kauas. Niin no en mä tiiä, ehkä jossain... Vittu... Kutukallas tilanteessa, mutta 20 minuuttia, come on, kauhia cooldown. Okei, okay. Elikkä seuraavaksi meidän pitää mennä Black Forestiin.